Joo, tämä pyöräprojekti on siinä vaiheessa, että nyt on rengas ensimmäinen hommattu. Jarru puli vähän säätöä on vielä. Tarkoituksena jätin vähän irti ja joo, tälleen. Joo. Seuraavaksi on takavan, että ehtimme ja joo. Pitäköhän on uudet keitiotkin muuten hommata tähän vaan, että kannattaa olla ihan vaikea. No, nyt on katella. Mutta tällainen tällä kertaa ja tämähän tulisi tuo ihan. Hyvin pyörii vähällä vuodella ja tälläin. Joo, mutta palattaa pitää jäädä, moikka.